Niilo tässä ruodosta, moi. Tässä meillä on käsissä metsin kanan satuloita, jotka on ihan klassikkotavaraa putkiperhon sitojille sekä myös luonnollisimmissa väreissä sitten uppoperhoihin menee hienosti. Ja näistä saa kurkkuhäkilöitä niin isompiin kuin pienempiinkin putkiperhoihin. Löytyy väriskaalaa aina räikeistä väreistä sitten luonnollisempiin mustaan, oliiviin, valkoiseen. Ja oikein helppo kiertää pehmeän ruodon ansiosta. Saa sitten otettua siikasiakin irrallaan, jos haluaa. Mutta pääasiassa kierrettävänä häkiläksi löytyy pitkää siikasta, löytyy lyhyttä siikasta.